Nyt mä luulen, kuulkaa, että siellä alkaa olla ensimmäinen näyttelijä valmiina. Otetaan ensimmäinen vaihtunut hahmo sisään. Onnea, Harri! Onnea, Harri! Ihanaa, kun pääsit tänne paikan päälle. Harri, mitä kuuluu? Lapset lähti, vaimo jätti. Eikä siinä vielä kaikki. Tchä-tchä-tchä-tchä-repori! No näinhän se on! Olisiko jotakin, mitä sä nyt haluaisit meille äideille sanoa? Äidit tekevät sinunkin äitisi ruuat. No juuri näin! Ei se ole helppoa. Otetaan seuraava aamu sisään. Tärkeintä on, että kaikki käy soihkuseen. Nipunapu, Lahtinen. No niin, mutta sen Kari, tervetuloa. Terve. Tiedätkö sä, Lahtinen, mä pääsin tänne Poriassi edustusjoukkueen bussikyydin. Sen takia mä oon varmaan näin nipunapu innoissani tässä. No niin, se oli varmaan oikee bussit. Oli, kyllä. Tapahtuiko mitään ihmeellistä? No tapahtui siinä Joensuun Jessen kanssa yhtä sun. Saa tapahtuukin, hei. Niin, saa. Mutanen saa tykätä lätkän pelaajista ja Niina saa tykätä. No nyt mä nostan hei virheen käden merkissä. Kiitos Kari Mutanen. Otetaan seuraava aamu sisään. No niin. Täältä minä tuun. Näin on näkemykset nimittäin. Kuka sieltä tulee? No niin. Päivää. Esteri Vakkilainen, hauska nähdä teitä. Vakkilaisen Esteri tässä näin on. Niina, ootko siellä nähnyt minun Anteeksi, nyt meni pektus vaaraa kurkku, että käyn rykäsemässä täällä. Noisella. Lähti. Niin oli kysymys, että oletko nähnyt minun biljardikeppiä? En ole sun biljardikeppiä nähnyt. No eipä siinä. Ei siinä sen enempää. Kiitos, Esteri. Otetaan seuraava aamu sisään. Onks hyvä meininki? Kiekkeerää, Lahtinen. Terveisiä tamperelaisesta kulttuuriravintola Railosta. On ollut siellä hakemassa tommoista mesenaattia. Siellä käy Nekala Kerman kuulen. Nekala Kerman? Onko löytynyt mesenaattia? Sieltä pari kiskiskarkkirahoittajaa on. Kiekkeerää! Onneks olkoon kissa Häkkinen! Exo! Hauska nähdä mursua. Nyt loppu putoon, Piina sanoo Lahtisen Niina. Se on justiin näin. Exo! Mitäs jäämerelle kuuluu? No, Niina, mehän molemmat ollaan aika lailla samanlaisia. Ai millä tavalla? Aika vararikosta ja tehdään vähän köyhää viihdettä teokkariin. Kiitos, morsu. Sitten on aika ottaa. Kui sä mua tollattis heti alat riisu katsellas? Ei riisu katsellas, sä oot tehnyt sen ihan itse. Tässähän on ihan kun kato tommonen kikioliina heti. Mut hei Lahtinen, mä halusin sanoisin siis mulle kuitenkin, että mun mielestä on ihanaa, että sä mua tollaan katsella riisu, kun mä oon tässä kuukauden verran vähän miettinyt tää kuipal. Mä kattelin äsken itteni Beilistä. Niin onko mä sun mielestä käynyt vähän liikaa Hesburgerit? Ei täällä vaan tulis potele, hei! Kiitos, Läntinen. Kiitos, ihanat hahmot. Mä en kestä, miten te olette niin ihania. Mä haluaisin antaa teille kaikille putouspisteitä, mutta minähän en tietenkään niitä anna, vaan otetaan yhteys meidän arvovaltaiseen ja salaiseen videotuomariimme. Kuuleeko tuomari? Täällä
Miten ihana nähdä sinua, Tanhu Pallo. Tässähän on, hyvät naiset ja herrat, meidän videotuomari. Ihana nähdä sua. No niin, mitä sulle kuuluu? No nyt mulle kuuluu kuule aika hyvää, koska me nähdään nyt, niin mä voin kuule antaa sulle tämmösen, kun sä oot tehnyt niin tosi hienoa työtä tässä Putouksen niin kuin juontajana. Ei niin tämmönen olla pro-meininki, ja se tulee niin kuin... Se tulee tähän näin. No sehän siihen istuu, kun naputettu, hei. Mitä oli ihana yllätys, mutta kerros meille nyt sitten, että kuka voitti tulikokeen? Mä en oo kertonut kenellekään, että mä oon salainen tuomari. Niin, sä oot salainen tuomari, mutta nyt sä voit kertoa, niin kerro vaan. Mä voin kertoa, kun se on salaisuus. Se on salaisuus, totta kai, mutta nyt se olisi hyvä kertoa. Kato, kun me ollaan tässä suorassa TV-lähetyksessä ja kaikki odottaa. Niin, mutta kun tän piti olla salainen tuomari. Niin mä tiedän, ja sä oot tosi hienosti pitänyt sen salaisuuden, mutta nyt se olisi hyvä kertoa se voittaja. Niina, sä oot aikuinen, sä tiedät hyvin, että salaisuuksia ei saa kertoa. Niin, no mä tiedän sen näin, mutta kato, kun tässä ohjelma-aika kuluu, niin nyt olisi hyvä kuitenkin saada kerrottua se. No mun sisko sanoi, että mä saan sen viikkorahat, jos mä sanon sen, kenet se haluaisi. Ah niin, että sä oot sun siskolle kuitenkin kertonut tästä salaisuudesta. Nyt olikin aika jännä juttu. Nyt... No niin, eiköhän me tehdä nyt niin, että sä kuitenkin kerrot nyt sen voittajan tässä. Okei. Se olisi hyvä. Okei, mä kerron sen. Noniin. Ja se on NYT-nyt. Joo. Tökää! Tökää! Ei voi olla totta. Tökää sai tästä sitten 5 putouspistettä. Ja nyt jos me katsotaan tätä graffaa oikein kunnolla, niin näyttää siltä, että Tökä vei pisteellä koko putouskilpailun. Ja hän voittaa tästä itselleen Naantalin kylpylän, 2 vuorokauden unelmaloman kaikilla herkuilla. Ja saat ottaa kaveriinkin mukaan. Ja koska Tanhu Pallo, sä oot ollut niin hieno videotuomari koko tämän kevään, joka lauantai kattonut näitä ja antanut pisteitä, me annetaan sullekin Naantalin kylpylän loma. Eikö se ole liian mahtavaa? Joo, mutta nyt ei lähdetä vielä Naantaliin, sille meillä on...